Ennen uimista puhuisin teistä. Mulla on ihan kummista unicorni, niin me saaks selpeä ja päikkästä. Parasta läksimme meidän bassiiniin, suhteen bassiiniin, ja siis tuli mun ventkaa sinne, ja tuetta siellä. Alkoi siihen meidän hotelliin bassiin, siis sellainen kaikkein suurem. Se oli tittää bassiinikaa nähdä, ja siinä on siis se lasten bassiin, ja siellä oli Turulta, kannattaa tehdä sitten kellaa ajatella. Ja mä läksin päivä, kun sieltä unicornin päältä mä oon kokoonnut, kun on mun ventsi. Tänään on siis järkinen päivä, aga me lähdemme läheku ja mä Starbucksin. Mia, onko sun telefoni nyt sanonut? Sen mua MC-kottis. Niin, me käisimme siis nyt Turun ja minä sain täällä sellisen ujumismaskin. Ja slimeen. Kohe vaatte mun, kuidas se töötää. Niin okei, okay, nyt mä proin sitä. Ja se on väga hea. Ja se töötää väga hästi teekam.